Moikka! Muutama päivä sitten saatiin aivan loistava tällainen kesän tarjous. Aivan mahtava tarjouskesä. Elikkä ihonhoitotuotteet -50% niiden normaali hinnasta. Mä muutaman tuotteen tähän ostan esille ja haastan, että me ihmeessä katsoa sieltä Oriflamen sivuilta parhaat tarjoukset kohdasta, kun lukee, että ihonhoito tarjoukset -50%, niin pystyt katsomaan kaikki ne ihonhoitotuotteet. Mutta puhdistushan on tosi tärkeä asia. Meillä on ihan loistavat ihonhoitosetit, Novatesin ihonhoitosetit. Ja ne on myös nyt tarjouksessa. Voisin vaikka tähän alkuun heti niiden hinnat sanoa. Eli se vihreä setti, jos on vihreä seerumi, Wrinkle Smooth Mixed ihonhoitosetti, niin nyt vain 138. Ja sitten Bright Intense, joka on mun suosikkisetti, että saadaan maksaläisket pidettyä pois ja ihoa kirkastettua ja tasotettua ihonväriä, niin kans 138 nämä kaikki. Sitten on sillä sinisellä seerumilla, se on mun iltaseerumi. Haluan supistaa ihohukosia, pitää epäpuhtaudet pois ja näin edespäin, niin 138 kanssa. Sitten on se pinkki, eli kohottava kiinteyttävä, 138. Ja hei, vielä on meidän Novace herkän ihon settiä. Meidän kaikki tuotteethan on herkälle iholle tehty. Mutta sitä vaaleanpunaista Skin Relief ihonhoitosettiä, se on nyt vain 119 €. Ja tähän settiinhän kuuluu kaikissa näissä ihonhoitotuotteissa se 5 tuotetta. Ja sitten se kuningatar-setti, eli Restore-setti, niin sehän on nyt vain 155 €, kaikki 5 tuotetta. Ja otetaan tähän alkuun, mitä siihen settiin kuuluu. Eli siihen kuuluu se puhdistustuote, sitten tietenkin silmänympärysvoide, seerumi, päivävoide ja yövoide. Ja kun sä mietit, että sulla on saman sarjan tuotteet, sä ostat ne kerralla, sulla on koko aika se yhtäläisyys, niitä tuotteita riittää keskenänsä, ja kun sä käytät saman sarjan tuotteita, niin se synergia, minkä sä saat siitä, niin se tuo sulle paljon enemmän tehoja. Ne toimii oikeasti niin kuin niistä on luvattu, että ne toimii, tai se on tutkittu ja testattu ja luvattu, että ne toimii, ja ne todella toimii. Kliinisillä testauksilla, eli vapaaehtoisilla koehenkilöitä, jotka sitten testauksilla testataan, miten se iho on muuttunut, kun tuotteita on käyttänyt. Se on todella edullisesti ja setti kestää keskimäärin 4 kuukautta. Ensimmäinen setti voi mennä vähän vähemmän ja seuraavat menee jo vähän enemmän. Mulla menee se 2,5 settiä yleensä sitten vuodessa ihonhoitotuotteita. Sitten sä voit ostaa jo lisäseerumin. Niin sulla on sitten heti seerumi valmiina, koska muitahan sä käytät on niinku päivä- ja yövoide, mutta seerumista samaa seerumista aamuin illan. Tai jos ostat illaksi toisen Novace Plussa seerumin sinne, niin aivan hyvin niinkin voit tehdä. Aamulla eri ja illalla eri. No sitten muutama lisäjuttu siihen, niin tää öljyputsari. Mä saan uusiakin nyt uuden. Se on aina juhlahetki, kun saa uusia uuden tuotteen, se on mennyt loppuun. Niin silmämeikin puhdistukseen ja sitten nyt varsinkin käytetään enää UV-suojavoiteita käytetty, niin ehdottomasti kaksoispuhdistusta teen tällä, että sen normipuhdistuksen alle, mutta ihan sitten yksistään suihkussa voi käyttää tätä öljyputsaria, yksistään helokkiputsari, aivan loistava. Ja katsotaan, löytyykö nyt yhtäseltään tämän hinta, kun ei ihan tahdo kaikkia hintoja muistaa ulkoa, että kuinka nämä tarjoushinnat meni. Tämän hinta on nyt 18,90. Tosi riittoisa tuote. No kuorintaa suosittelen ehdottomasti. Yksi vaihtoehto voi olla Optimalsin kuorintavoide kasvoille. Tämä on 8,90 nyt tarjoushinta. Ja tämä on voidemainen kasvokuorinta. Avaa niitä huokosia ja edistää niiden kuolleiden ihohuokosten. Ne tulee sieltä ihon pinnan kautta pois ja sitten tietenkin iho tuntuu sileältä ja pehmeämmältä ja uudistaa ja näyttää sitten heleämmältä ihoa. Ja tosiaan 8,90 on nyt tarjouksessa. Ja tämä ihonhoitotarjous koskee nyt kaikkia ihonhoitotuotteita meillä, että ei yksistäänsä Novacea. Täällä on se mun Bright Intense seerumi ja nämä seerumithan on nyt sitten yksittäinsä niin Restore on 41,90, mutta sitten nämä muut seerumit, katsotaan, täällä on niin paljon näitä ihonhoitotuotteita, kannattaa tosissaan mennä katsomaan, niin 36,90. Ja sitten hei, tarvitaan hyvät aurinkosuojavoiteimet päälle, tai sitten voi jopa kesällä käyttää yksistäänsä niin kuin siinä setin päivävoiteen sijasta tätä 50, eli kun laittaa alle tuon seerumin, niin sit voi käyttää tätä Novace Day Shield 50. Tässähän on kaikki mahdollinen korkein suoja, mitä voi olla. Lisäksi tässä on anti-age tuotteet, eli raaka-aineet, eli se estää ihon ikääntymistä, vanhenemista ja ryppyjen muodostumista ja muita näitä ikääntymisen
ikääntymisen asioita iholla, niin tämä voide estää. Ja tämän hinta on nyt, katsotaan täältä, kun se tulee. Tuossa tuli jo muuten nuo niasiiniamiditipat, jotka ajattelin seuraavaksi esitellä, niin 32,90 on niiden hinta. Minkäs tämä tuote on nyt tänne? Vellosofi, Love Nature on myös yhtä lailla tarjouksessa. Heitä on vain 22,90, 46 on normaali hinta. Et se on vielä sen puolen hinnan niin kuin alle just siihen tipahtanut. Optimaalisista vaihtoehtona 50 suojavoiden. Jos käytät Optimaalisin tuotteita, niin huomioi, että niissä siellä on Light Rich voiteet, niin niissä on suojakertoimia, vaan tää päälle. Ja nämä on ihan koko perheen tuotteita. Nuoremmat, ja sanotaan siitä aikuisiasta vähän nuoremmat tytötkin yhtä lailla voi käyttää tätä, niin ylöspäin. Nämä on todella hyvät suojavoiteet kasvoille ja muut aurinkotuotteet mieluiten sitten vartalolle, koska nämä on erityisesti tehty kasvoille. Ja voi laittaa meikin päälle, ja tässä tiedän, että ihan urheilussakin, niin kun hikoilee, niin pysyy tosi hyvin kasvoilla. No sitten tosiaan nämä niasiiniamiditipat, ja nämä on kyllä ihan oma suosikkituote. Nämä on nyt 32,90, moniaktiivinen tällainen tehoaine. Ensinnäkin se sitä ihon pintaa vahvistaa todella tehokkaasti, 10% niasiiniamidia. Sitten tässä on vihreästä teestä saatu uutetta ja rauhoittava allaton ja panthelöillä lakritsa uutetta. Ja kirkastaa ihoa, ja tämä nopeutuu tosi nopeasti ja sellaisen kevyen tuntunen kasvoilla, ei tunnu tahmeelta, rauhoittaakin. Mä tapaan ottaa ihan puhdistuksen jälkeen ja aamuin illoin näin laitan tästä pipetistä kasvoille ennen sitä sieltä painaa ja taputtelen silmänympärisvuodeseerumi ja yövoide siihen päälle. No sit Optimal-sarjasta haluan näyttää yhden seerumin, jos mietit, että tulee niitä maksaläiskiä ja jotain niille pitäisi tehdä. Niin mieti, olisiko tää seerumivaihtoehto, jos Novate-settiä et halua hankkia, mutta nythän sä saat sen todella edullisesti. Ja sit voi olla, että mä oon tehnyt, kun halusin testata tämän Even Outin seerumin, niin mulla oli Novatesin setti käytössä. Mä vaihdoin sitten päiväksi keväällä tämän seerumin, hetki aikaa kokeilin. Eli sä voit ihan hyvin ottaa Novatesin kanssa käyttöön sitten, jos seerumi siitä loppuisi, mutta nyt sä saat tosiaan seerumia sitten kyllä siihen edullisesti. Eli tää sisältää sateenkaarileväuutetta, myös sitä niasiiniamidia ja glykolihappaa, sillä mä haluaisin tätä esitellä, siellä on myös se niasiiniamidi. Käykö herkälle iholle ja kaikille ihotyypeille? Eli yksi vaihtoehto, esimerkiksi jos herkän ihon setti sulla on ja mietit, että tulee niitä maksaläiskiä, ja ihoväriä pitäisi kirkastaa, niin olisiko tämä sitten vaihto siihen kesäksi siihen seerumin sijasta. Todella huipputuote, ja tiedän, että käy myös miesväelle tämä seerumi oikein hyvin. Niin kuin herkän ihosetti, Novate Plusan ylipäätänsä tuotteet, niin tämä 4 tuotteen setti, missä on just vihreä seerumi, sininen seerumi, niin ne on ollut todella ne setit käytössä myös miehillä. Eli tällaisia nyt löytyy sitten sieltä. Mulla oli tuossa nuo tuotteet, mitä mulla oli tässä mukana, mutta katsotaan, jos täältä nyt tulisi joku mitä mä haluan hintaa erityisesti nostaa täältä esille esimerkiksi. No, Restoren voiteet 31,90 ja silmänympärysvoiteet 28,90. Hei, ne AHA-tipat 32,90 Novatesissa. Mä käytän niitä kuorintana toisena vaihtoehtona. Tämän voidemaisen kuorinnan kanssa, joka on suihkusavi ihana. Niin se laitetaan puhdistuksen jälkeen sellaiset tipat kasvoille ja ne kuorii ihoa yön aikana. Ja normisti rutiini siihen päälle. Todella hyvä tuote ja kuoreista ihoa. Iho pitää kuoria, vaikka olisi kuinka herkkä ohut ihon pinta, niin ne kuolleet ihosolut, niin ne ei lähde sisäkautta sieltä voisi, että kyllä ne pitää sieltä ottaa kuorinnan kautta ulkoapäin. Hei, aurinkosuojavoiteekki puolen hinta 11,90 on täällä. Sitten mitäs vielä on täällä? Royal Velvetit alle 20, 19,90. Hei, ne kultakalat, öljykapselit, kuutta luonnollista öljyä, joka käy niin moninaisena tuotteena. Kuurina kosteuttamaan, auringonoton jälkeen, kuorinnan jälkeen, saunan jälkeen, niin vain 35,90. Ja yönaamio, 8 tuntia kauneusunta kasvoille. Se oli viime yönäkin mulla kasvoilla. Aivan loistava se sinisessä pakkauksessa oleva tuote, vain 26,90. Pannaan pari kertaa viikossa yövoiteen päälle. Huipputuote. Mitäs vielä? Täällähän on vaikka mitä näitä, mutta mitä Vellosofit tosiaan, niin kuin sanoin, tuossa on. Ja Love Nature-sarjassa löytyy nuorille 24 tuntia kosteuttavat tipat, 32,90. Ja setit, otetaan ne vielä kertauksena. 119 Skin Relief herkän ihon setti, Novate Plusat, pinkki seerumi vihreällä, sinisellä,
vaaleilla, niin setit 138 ja Restore vain 155. Ja muista sieltä sitten Pureski, niin löytyy myös sitten rasvaselle sekaiholle, juniorille, nuorisolle, murrosikäisille. Eli nyt kannattaa kyllä päivittää ihonhoitotuotteet. Näissä on loistavat päiväykset, että kesällä ei pidä laiminlyödä ihoa, ei koskaan ympäri vuoden. Et kun sä teet sitä rutiinia säännöllisesti, iho pysyy parempana. Hei, meikki näyttää myös paremmalta, pysyy paremmin, tuotteet pysyy paremmin, niin hyvin hoidetulla iholla. Et ihan kaiken A ja O on se ihonhoito. Iho me voida peittää. Ja kun sä teet sitä ihonhoitorutiinia Noveis Plusalla, niin se on tutkittu, että aamuin illoin tämä 2 minuutin vaihe, sehän ei kestä sen enempää, kun sä teet sen rutiinin siinä, ja sulla on tuotteet lähellä ja sä tiedät, kuinka rutiini tehdään, niin antaa 12 viikossa 7 kertaa paremmat tulokset. Ja se on ihan mieletön, jos mietit, että käyttäisit sieltä täältä jotain voidettavaa ja iho nyt on näin, mutta sitten kun sä meisit testaamaan, niin sulla on 7 kertaa paremman näköinen iho. Se on vahvistunut kenties, se on kiinteyttynyt, se on saanut raaka-aineita niin, että ihosolut voi uusiutua sieltä, niin eikö kannata? Ihonhoito on se, iho on meidän näkyvillä kasvoilla koko aika, niin ehdottomasti ihonhoitoon kyllä kannattaa satsata. Oikein ihanaa viikonloppua, ihania ihonhoito-ostoksia. Tarjoushan on voimassa 7.7.24 saakka puoleen yöhön asti. Ja ei kysyä saa aina, jos miettii, että minkä setin sieltä nyt valitsis, mutta sieltä nyt selailemaan ihonhoitotuotteita ja huolehtimaan omasta ihosta. Se kannattaa. Se on pitkän ajan sijoitus itseensä.